2, 1, go! Hyvää matkaa! Nauttikaa matkasta! Aatti! Hyvä Aatti! Aatti! Hyvä Aatti! Ismaa! Kovaa joo! Kovaa joo! Ei oo muuta. Vielä on porukka kasassa. Kyllä se menee. Katsokaa netistä Limnellin mallisuoritus. Ensimmäinen 10 takana. Mieli on aika tyhjä vielä. Tässä uuteen todellisuuteen totuttaudutaan ja puolen tunnin välein mulla on pähkinää, karkkia tai banaania, banaanilastuja ja niitä sitten syödään. Sitten vartin välein urheilujuomaa tai vettä. Sää on 26 asteen - 30 johonkin välille. Ja tuossa illalla sitten jossakin vaiheessa vähän viilenee. Ei tarvii jäädä liikaa hävistelenteitä. Joo. Yritän malttailla kuvailematta koko ajan, mutta nyt vähän maisemat vaihtuu tunturikoivikkoon. Hienoja paikkoja. Kohta 30 tultu ja 5 tuntia mennyt aikaa. 2,5 kilometriä vielä, niin 30. Tänään pidetään rauhallinen tahti, kerkee vielä ylihuomenna kriimä. Jalkojen huoltotauko. Vinkki, jos tuutte tänne niin suolle, niin kannattaa ottaa hyttystakki mukaan. Ensimmäinen maratoni edetty. Ja alkaa kohta olla juoksun kuherruskuukausi ohi. Kohta pitää alkaa hommi.
Moikka. Moikka! Hyvää matkaa! Niin, onnea matkaan. Nähdään Hetassa! Eka satanen pyyhkästy. 22 tuntia ja 16 minuuttia. Ja tuossa oli 2 tunnin huolto Kalmankaltiossa. Toinen yö. Kello 23.45. Nyt on takana 35 tuntia 46 minuuttia ja 154 kilometriä. Ja tuossa nukuin siellä Äkäslompulos Kalmankaltiossa. Yritin nukkua 45 minuuttia. En päässyt uneen. Sitten yritin nukkua tuossa polun varressa. Vaatteet päällä ja en päässyt uneen. Ja nyt toivottavasti niin alle 10 tunnissa pääsisi sinne Hettaan ja nukkumaan. Tai hienot on maisema. Yli puolen väli. Tuossa alkoi väsyttää sen verran, että näki kaiken. Kahtena ei oikein tarkentanut enää silmät, niin piti ottaa polun varressa torkut, niin laitoin kaikki vaatteet päälle ja Gore-Tex takki, Gore-Tex housut, hyttystakki, Pipo kerrasto housut ja sitten tuo makuualusta vetäsin siihen. Niin herätyksen laitoin 2 ja 20 minuuttia kerkesin nukkua. Oli kyllä hyvä, nyt en taas jaksa. Ai onko hyttysiä? ...47 tuntia, 58 minuuttia, 50 sekuntia, 200 kilometriä. Nyt sitten Hettaan nukkumaan pari tuntia, muutama tunti syömään, suihkuun. Ja sitten olisi vielä 130 jäljellä. Hyvä Aati, hyvin menee! Hyvä! Askel on ihan hyvän näköinen. Onnea matkaan! Kiitos. Tsemppiä! No niin, onnea. Me rakastamme sinua. Tsemppiä! Pallaksella nähdään!
Joo. Etähuolto takana, nyt lähdetään kiipeämään tonne tunturiin, niin häviää nuo hyttysetkin varmaan. Vissiin vähän viilempi yö tulossa. Ja ei mitään, rauhaksiin taputellaan. Jos pysyy semmonen 50 kilometriä tunnissa vauhti, niin on jo hyvä. Ja jos ei alle 4 lasken, niin sillä me pärjätään. Hyttysen päällä hyttynen. Siitä se matka jatkuu. Hyvää loppumatkaa. Hyvä Aati. Hyvä. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Maalissa nähdään. Katsotaan 90 kilometriä tultu. Jäljellä 54 kilometriä. Tuossa edellisessä huollossa kävi suihkussa ja söin pizzaa ja jäätelöä ja nukuin 2,5 tuntia. Ja nyt olisi sitten vielä viimeinen vuorokausi taputeltavana. Ja vielä tuossa on kävelyä, mutta nyt kun huolella vaan menee, niin todennäköisyydet on hyvä, että maaliin päästään. Täällä! Täällä sitä ootellaan. Hyvä Aati. 42 kilometriä enää. Maraton. – 30 kilometriä jäljellä. Ei uskos, mutta kaikki tuntuu hyvälle. Hölkkääminenkin, niin pieni hölkkä menee. Sitten on taas loppukiri käynnissä. 6,2 kilometriä maaliin. Katsotaan
Katsotaan miten menee. Tuossa yhdellä huoltopisteellä oli aika huonon makuista vettä. Vettä mennäs ruveta oksettamaan ja piti käydä sitten joesta hakemassa vettä, mutta siinä vähän aikaa hävittiin, mutta otetaan se takaisin tällä loppukirjalla. Kolme 5-4, hyvää maalinäkyy.